Toivon 100 vuoden päästä, että koulut on semmoset, jossa opetellaan riippukeinoista, ettei tarvitse olla tuolissa. Seuraavan 100 vuoden aikana koulu olisi semmoinen miniskidirakennus, johon mahtuisi 100 jättiläistä. In the next 100 years, Finnish school should have more like educated teachers, like really educated teachers in specific areas. In the next 100 years, Finnish schools will be changed completely. I guess like if a teacher is artistic or something, they can send holograms of themselves. Voi katsoa ylös ja katsoa siis jotain iPadit. Siellä oli sama pomppulinna ja hyvä ruoka. We still have the same basic fundamentals and we base our studying on those, but the whole core has changed and I feel like it's going to change even more in the next 100 years. I think that it's definitely going to be way more high tech and like there we won't have books anymore. Opettaja sanoo, mitä tehdään sillä, sitten sä teet sen, sitten sä opit siitä iPadista. Toivon, että seuraavan 100 vuoden aikana suomalaiset koulut ovat maailman korkeatasoisimpia kouluja.